Tämä ei ole testi, tämä on tärkeä ilmoitus. Ilmoitamme, että Opetushallituksen määräämä jokavuotinen puhdistus on alkanut. Lukion 3. vuosiluokkaa nuorempien henkilöiden pihalle potkiminen on kielletty. Kaikkien muiden luokkien opiskelijoille on myönnetty koskemattomuus, eikä heitä saa vahingoittaa. Sireenin merkkiäänen kuultuanne abiturienttien pihalle potkiminen on sallittua seuraavan 12 tunnin ajan. Terkkari, opo ja kanslistipalvelut eivät ole abiturienttien käytössä huomisaamuun kello 8 saakka, kunnes puhdistus päättyy. Siunattu jo olkoon kanssaopiskelijamme ja Suomi. Opiskelijakunta syntyy uudelleen. Olkoon opetus- ja kulttuuriministeriö teidän kanssanne. Anteeksi oppitunnin keskeytys. Toni Uusimäki, Juha Tuira, Hanna Laadenperä, Mia Franssila, Kirsi Koivumäki ja Sari Toivakka välittömästi abien kansliaan. Anteeksi oppitunnin keskeytys. Toni Uusimäki, Juha Tuira, Hanna Lähdenperä, Mia Franssila, Kirsi Koivumäki ja Sari Toivakka välittömästi abien kansliaan. Vitsi, ei oikeasti tarvitse tulla. Tervetuloa kuuntelemaan Abi-radiota. Minä olen Vilma Nieminen ja juontajakollegani on Konsta Luoma, my main host since day one. Woo! Mä lukion ykköseltä muistelen, Niin. että meillä oli se projektiviikko ja mä olin sen 1 päivän poissa ja sitä varten piti kirjoittaa 2 kokonaista esseetä. Ja mä odotan edelleen innolla arviota Kirsi Koivumäeltä mun 2 esseestä, kun mä en osallistunut siihen 1 päivään. Mä en oo vieläkään niitä saanut. Eli sä et ole vieläkään saanut niitä. Joo, en oo. Wow, mitäs muuta me muistetaan ykkösvuodelta? No, Ykkösvuodelta muistetaan vähän sitä meidän lasisiipeä, eli Joo. akvaariota. se oli kesäisin sauna, talvisin pakasti. Siellä oli hyvä olla, mutta siellä ei ollut kovin kylmä eikä kuuma. Lämpötila ei vähän kyseenalainen näin akvaariolle. Kyllä. Kalat ei oikein selvinnyt. Eli ykkösvuosi meni vähän siinä, sitten koittikin kakkosvuosi. Onko sulla mitään muistia sieltä? No kakkosvuodelta mä muistan erityisesti ton lautapeli-iltapäivän. Siis muistaakseni kuinka opettajat oli tyytyväisiä? Kaikki me osallistuttiin sen, kaikki oli niin tyytyväisiä Joo, meihin. kaikki tykkäs lautapeli-iltapäivästä. Mm. Jopa järjestäjät, ne tykkäs myös ihan hirvittävästi. Kaikki osallistu, se oli kivaa. Joo. Sitten iskikin tää korona, siirryttiin etäkouluun. Sulla on varmaan hyviä muistoja etäkoulusta. Aamulla 8 herättiin Tuira Juhan Ruottin tunnille ja koitettiin pysyä hereillä. Sitten se oli ihan kamalaa, kun sit tulikin kuulumaan sieltä, että Konsta, mun piti vastata. Mä oon siinä ollut puoliunessa. Koita siinä nyt sit sanoa, mitä meinaa todellakin. Joo, ei kyllä ei aina vastaukset Ei. tullut. Mites se Konsta, mitenkä se Kiinan matka meni? Oliko se kivaa? No siis joo, me oltiin tosi kivaa, lähdettiin Pekingin kautta sitten kohti Qingdao, no niin, ei. Sehän tosiaan, tää korona tuli ja meillä jäi sitten hieno Kiinan matkakin tekemättä. Tätä muistelemme harmilla, mutta tällä ei yksinkertaisesti voinut mitään, mutta näin se meni. Joo, sitten tänä meidän abivuonna me siirryttiin tänne koulukeskukseen. Tää on ollut melkoinen paikka. Juu, tää on vähän tämmönen, hyvät tilathan meillä on täällä ollut. Mukavaa on ollut, lapset ei oo haitannut yhtään, ei oo tullut yhtään tielle ikinä. Penkkarit, mitäs sulla on niistä sanottavaa, Konsta? No, tässä me ollaan. Harmi, kun ei päästy rekalle. Mulla oli karkit jo valmiit. Joo, karkit oli tilattu, mutta ne piti sitten vähän palauttaa. Sitten meillä olisi seuraavaksi tämmönen 5 vinkkiä. 5 vinkkiä teille nuorimmille lukion aloittaville. Kyllä. Konsta, aloitatko tuolla sun ykköskohdalla? Mä voin aloittaa mun storylla. Tämä on nyt constant story time. Elikkä, meillähän on minä olen elävä esimerkki siitä, että lukiot ei tarvitse ottaa niin tosissaan. Minä kävin pakon edestä koulussa, en tehnyt läksyjä. 2. sama. Koitti 3. vuosi, oli kuukausi aikaa matikan YO-kirjoituksia. Sitten mä ajattelin, pitääköhän tässä oikeasti ruveta lukemaan. No eihän mä vielä aloittanut. Siinä oli viikko sitten enää ja mä aloitin. Sitten mä menin sinne koetilaisuuteen. Siinä pitää tunti odottaa, te ette varmaan tiedä. Siinä pitää tunti odottaa ennen kuin se itse koe alkaa. Ja siis siinä mä vasta tajusin, että miksen mä oon lukenut, miksen mä oon voinut lukea. No ei mitään.
Sitten me saadaan ne kokeet käsiin. Kyllä, me saatiin. Mä katon sitä koetta. Siinä on 10 tehtävää, josta mä en tiedä yhtäkään. Siinä meinas tulla paskat housuja äitiä, eikä oikeesti, siis mä annan teille vinkin, kannattaa lukea, niin ei se ole siis se on vaan itselleen hyödyksi. Mä oon elävä esimerkki. Ja sitten meillä olisi kakkosvinkki tämmönen, että oikeasti niille äikän kursseille ei niitä kirjoitatte lukea, että kirjallisuusblogeja kyllä löytyy netistä, niistä voi lukea kyllä ne pääpointit ja hyvän esityksen saa aikaa. Ja samoin ne sanatestit on vähän semmosia, että no kyllä sen kurssin pääsee läpi, vaikka ne ei meniskään ihan putkeen. Shout out Kirsin kirjanurkka. Sitten vinkki numero 3. Meitä on käsketty jättämään automme, mopomme, mitä näitä nyt on, jäähallin pihaan. Ei. Kirkon edessä parkkipaikat. Siihen on kielletty jättämään, mutta siitä on lyhyempi kävellä. Näin talvisin, kun aamulla on -27 pakkasen. Se on ihan mukava kävellä lyhyempi matka. Eli autot voi jättää siihen. Toni tuossa vieressä katsoo. Nelosvinkki on sitten tämmöiset, noihin tapahtumiin ei tosiaan, ei niihin ole pakko osallistua. Meillä ainakin, kun me se lautapeli-iltapäivä vähän jäi semmoiseksi, että me ei oikein ei huvittanut oikein mennä, niin meille tuli ainakin semmoinen, että meidät vapautettiin koko kevään loppu tapahtumistakin, että sanottiin, että ei saa osallistua muihinkaan. Että kyllä mä ainakin suosittelisin, että jos sitten osallistuu johonkin tärkeään tapahtumaan, niin sitten jää muutkin väliin, että se vähän riippuu sun mentaliteetistä, että haittaako se vai ei. Ja vinkki numero 5. Jos te ette jaksa, niin koittakaa vaan jaksaa. Ei siinä auta. Sitten meillä on tää Konstan upea runo. Joo, mä oon tosiaan teettänyt, tää on iso päivä mulle, mä oon tosiaan teettänyt runon tätä meidän hetkeä varten, joten olkaas kuulolla. Runolla ei ole nimeä. On täysi kuu ja tähdet tuikkuu taivaalla. Saimaan norpat ne hyppii vaan Saimaalla. Lukiotaival on meidän osalta pian ohi. Luojan kiitos, tuumaa tähän Uusimäen Toni. Kalua muistelemme hyvällä, vaikka olemme olleetkin välillä vedessä syvällä. Paljon jouduimme koronan takia kestämään, mutta edes tuo riivattu virus ei pystynyt meidän hauskanpitoa estämään. Penkkarit onnistui edes jotenkin, kiitos siitä Herran. Onhan tämä kaikki meille mahdollista vain yhden kerran. Tänä iltana aion nauttia Budweiseria, enkä sitten niin vähänkään verran. Te opettajat opetitte meitä paremmin kuin hyvin. Siis otamme teidät vastaan aina avosylin. Cap. Nautimme ajastamme, joten kiitos siitä. Jos ette kestäneet touhuamme, niin ei muuta kuin järki käteen ja eläkkeelle siitä. Kiitos. Nyt ihan lopuksi me haluttaisiin vähän kiittää ihmiset. Mä haluaisin ensiksi kiittää mun perhettä ja sitten mun tärkeitä opettajia ja mun ryhmän ohjaajaa Sari Toivakkaa. Mun kiitokset lähtee Jussi Halla-aholle. Sitten mä haluaisin myös kiittää mun tärkeimpiä ystäviä Inka Heikkilää, Viivi Suolahtea, Inka Ylösmäkeä ja Linda Koskelaa. Kiitos näistä kaikista vuosista. No, ja siis mä voin vielä sanoa näin yhteen, että kiitos opettajat, että ihan hyvinhän meitä oikeasti opetettiin. Aika hyvän koulutuksen täältä Kauhan lukiosta saa, että en vaihtaisi. Joo, mukavaa meillä oli ja kiitos kaikille, että Joo, kuuntelitte kiitos, tämän kun meidän kuuntelitte. Abi-radion. Kyllä. Ja me nyt mennään jatkamaan meidän päivän juhlallisuuksia, että kiitos kaikille todella Kiitos. paljon. Ja mulla on Twister-pyörä, kaikki saa tulla pyörittämään. Kiitos! No niin, kiitos, heippa!